Hyvää iltapäivää munkin puolesta. Mia Kontio, erityisasiantuntija. Ja se erityinen asiantuntijuus koskee nyt tätä tuhkarokkoa ja se on nyt ollut aika paljon uutisissa ja muuta, niin ajateltiin, että varmasti kiinnostaa viimeiset uutiset siitäkin kuulla. Ja MPR-rokotuksista, rokotuskattavuudesta jonkin verran jo tässä Ulku kertokin, mutta siitäkin pikkasen sitten vielä. Eli tosiaan tämä tuhkarokkotilanne maailmalla ei kuulosta kauhean hyvältä, mutta itse asiassa kuitenkin ollaan menty parempaan suuntaan koko ajan, noin maailmanlaajuisesti. Eli aika suuri osa maailman lapsista tällä hetkellä saa ainakin yhden tuhkarokkoa sisältävän rokotteen, ja aika suuressa osassa maista annetaan sitten se kaksikin annosta. Eli maailman terveysjärjestö tällä hetkellä suosittelee, että kaikissa maailman maissa annettaisiin kaksi MPR tai kaksi tuhkarokkoa sisältävää rokotetta. No sen verran on menty vähän huonompaan suuntaan nyt tässä viime vuonna, tai oikeastaan 2017, kun 2016 raportoitiin maailmanlaajuisesti vähiten tapauksia koskaan ja myöskin vähiten kuolemantapauksia, niin nyt on sitten 2017 mentiin hiukan huonompaan suuntaan, eli kuolemantapauksiakin oli enemmän. WHO:lla on kunnianhimoinen tavoite saada viidessä alueessaan ainakin tuhkarokko kokonaan eliminoitua 2020 mennessä. Ja ainoa paikka tai ainoa WHO-alue, josta näin on tehty, on Amerikan alue. Ja sielläkin on nytten kuitenkin menty valitettavasti huonompaan suuntaan. Eli tässä nähdään nyt tätä maailmantilannetta suunnilleen viimeisen vuoden ajalta. Ja hyvin laajoilla alueilla on aika paljon tuhkarokkotapauksia. Ja kuten voi nähdä, niin tuolla Amerikan alueella, eli se kattaa sekä Etelä-Väli- että Pohjois-Amerikan, niin sielläkin on ollut runsaasti tapauksia. Eli tästä voidaan nähdä, että ihan mihin tahansa oikeastaan matkustaa, niin tuhkarokkorokotus pitäisi olla kunnossa. Hirveästi tapauksia esimerkiksi Intiassa, mutta jos katsoo vähän tuota määrää suhteessa asukaslukuun, niin pahimmat pahintehan on ollut tuolla Ukrainassa, niin kuin on uutisoitukin paljon nyt viime aikoina. Sitten tässä on tästä WHO:n Euroopan alueesta, eli julkisuudessa on paljon kerrottu siitä, että Euroopan alueella on ollut tavanomaista huomattavasti paljon enemmän tapauksia, ja se on nyt tarkoittanut tätä WHO Euroopan aluetta. Siellä erityisesti nyt näkee tässä viimeisen vuoden aikana tämän Ukrainan vaikutuksen tähän tilanteeseen, eli se on tuossa viimeisessä osuudessa nyt tämä tumman ruskeahko palkkiosuus, eli siellä on ollut valtaosa näistä kaikista tämän WHO Euroopan alueen tapauksista. Eli tätä jos vertaa nyt sitten vähän tähän meidän tavallisesti tarkoittamaan Euroopan alueeseen, eli EU-alueeseen, niin kuitenkaan näitä tapauksia ei aivan valtavasti ole ollut. Jos ajatellaan riskiä Euroopassa, mikä se oli sairastua tuhkarokkoon viime vuonna, niin suurin riski oli Kreikassa, niin kuin näkyy, että väestön lukumäärään nähden, niin siellä oli kaikista eniten tapauksia ja toiseksi eniten sitten Slovakiassa. No, tässä jos vertaa sitten tätä WHO-Euroopan tilannetta tähän EU-tilanteeseen, niin nähdään, että itse asiassa ei se EU-alueella tilanne sitten kuitenkaan aivan hirveän huono ollut. Eli tuolla, missä oli aikaisemmin semmoinen tosi iso epidemia, aika oli 2010-2011, niin tällä kertaa 2017-2018 jäätiin kuitenkin huomattavasti tapausmäärissä vähemmälle. Ja tosiaan suurin osa näistä nyt viimeisen kahden vuoden aikana olleista tapauksista on kuitenkin ollut sitten tuolla muualla kuin EU-alueella. No, miten sitä Suomessa? Nämä on tietysti nämä epidemia-ajat Euroopassakin heijastunut tänne meillekin. Eli tuossa nähdään nyt tämä iso määrä 27 tapausta vuonna 2011, joka oli suoraan heijastumaan siitä Euroopan huonosta tilanteesta silloin. Ja samaten nähdään nyt tämä 2017-2018 nousu sitten, joka myöskin selittyy osaltaan tällä Euroopan tilanteella, mutta myöskin sillä, että muuallakin maissa, mihin Suomesta matkustetaan ja mistä matkustetaan Suomeen, niin on ollut paljon näitä tapauksia. Ja sen takia mä oon laittanut tähän nyt nämä, että kuinka monta eri tuontia, eli kuinka monta yksittäistä tuotua tapausta, josta nämä muutkin, kaikki tapaukset niin kuin juontuu,
on ollut, koska se on sillä tavalla mielenkiintoista, että 2018 tuli 6 eri tuontia, eli 6 eri tartuttavaa henkilöä, ja he aiheuttivat sitten 15 tapausta. Eli tämä kertoo meille hyvin sen, että meillä rokotuskattavuus ja suoja Suomessa tuhkarokko vastaan on todella hyvä, koska nämä tartunnat ei ole päässyt sen enempää leviämään. No nyt 2018, viime vuonna siis oli 15 tapausta yhteensä tuhkarokkoa, joista 10 täällä pääkaupunkiseudulla. Tartuntoja tuotiin tuolta pääasiassa WHO-Euroopan alueelta, eli vähän laajemmalta Euroopan alueelta, joita oli 10 tapausta, eli sieltä tuli sitten 3 tuontitapausta. Ja niistä jo tuli sitten lisätartuntoja sen verran, että yhteensä 10. Nämä oli pääasiassa kuitenkin perhepiirissä sitten levinneitä. Ja sitten tuotiin 5 tai 3 tuontia Aasiasta, jotka johti sitten 5 tapaukseen. Ja sitten en ole osannut näköjään laskea, koska tuolla on yksi ylimääräinen tuolla 2 kertaa rokotetuissa, eli siellä pitäisi olla 5, että saadaan yhteensä 15. Eli 8 tapausta näistä 15 oli rokottamattomia, 2 tapausta oli saanut 1 MPR-rokotteen tai 1 tuhkarokkoa sisältävän rokotteen, ja sitten 5 oli saanut 2. Itse asiassa nyt tässä on vähän virheellisesti tämä MPR-rokote, koska tarkoitetaan oikeastaan rokotetta, joka sisältää tuhkarokkoa, eli ei välttämättä tätä kolmoisrokotetta. Ja tänä vuonnakin meillä on nyt jo 5 tapausta, eli kertoo siitä, että matkustetaan maihin, jossa tartunta on mahdollinen. Ja nämä kaikki on nyt todettu tänä vuonna Etelä-Suomessa, ja 3 näistä tartunnoista on tuotu EU-alueelta. Ja 1 on johtanut jatkotartuntaan Suomessa. Ja 1 tartunta Aasiasta, ja tosiaan tässä on nyt 3 rokottamatonta, ja sitten 1-2 kertaa nimenomaan tämmöisen, tämä MCV on measles containing vaccine, eli tuhkarokkoa sisältävä rokote, eli ei MPR-rokotetta, ja 1, joka on saanut 1 tai 2 tuhkarokkoa sisältävää rokotetta. Eli nämä on ulkomailla saatuja rokotuksia, jotka eivät ole siis varsinaisesti meidän rokotusohjelmamme mukaisia rokotuksia. No, rokotuskattavuushan kertoo nyt sitten nämä kartat siitä, että minkä takia Euroopassakin edelleen niitä epidemioita esiintyy. Eli jotta tuhkarokka saataisiin eliminoitua, niin molempien rokoteannosten rokotuskattavuus tulisi olla se 95%, ja tämä ei toteudu Euroopassakaan. Tässä on vielä tässä kartassa, koska tämä on viime vuodelta, tai 2017 itse asiassa, niin Suomikin näkyy tuossa vielä 85-94%, koska meillä oli 94% rokotuskattavuus, eli nyt päästään tuohon paremmalle värille sitten näissä uudemmissa kartoissa. Mutta kun katsoo toisen annoksen karttaa, niin siellä on sitten todella huonoja rokotuskattavuuksia monissa maissa. Ja heti jos mentäisiin sitten laajemmin sinne Ukrainan puolelle, niin siellä on sitten todella huono tilanne ollut. Rokotussaatavuus ja rokotuskattavuus on ollut todella huono. Eli sekin heijastuu osaltaan sitten itäiseen muuhun Eurooppaan. No, Suomen, kuten sanoin, todella hyvä rokotuskattavuus nyt nousussa. Meidän laumasuoja on erittäin hyvä siitä johtuen, eli sanotaan, että 95% pitäisi olla 2 MPR-suojassa, mutta se laumasuoja pitää sisällään myöskin taudin sairastaneet. Eli koko väestön pitäisi 95% olla suojassa, jotta virus ei pääse leviämään. Ja tämä tapahtuu nyt hyvin kyllä Suomessa, mutta paikallisesti varmasti eroja esiintyy. Ja niin kuin tuossa Ulpun aikaisemmassa rokotuskattavuusesityksessä oli, niin koko ajan pyöritty tuossa 94, 5, 6 prosentin rokotuskattavuudessa ensimmäisen annoksen osalta. Toisen annoksen osalta valitettavasti vielä olisi vähän tekemistä, että 2% se pitäisi saada vielä ylöspäin. Ja tosiaan näitä sairastaneita, niin valtaosa ennen 70-lukua syntyneistä on sairastanut tuhkarokon, mutta siellä on kuitenkin vielä sitten joitain 60- ja 70-luvun vaihteessa syntyneitä, jotka ei välttämättä ole sairastaneet tuhkarokkoa ja jotka eivät ole sitten kuuluneet myöskään meidän rokotusohjelman piiriin. Eli heidän kanssaan pitäisi olla tarkkana, että varmasti rokotussuoja tulisi sitten saatua kuntoon. No, paljon on kysymyksiä tullut, että miksi näitä rokotettuja voi sairastua.
ilman muuta, kun meillä on valtaosa on suojassa rokotusten antaman tai sitten sairastetun taudin suojassa, niin ne, jotka altistuu sitten tartuttavalle tuhkarokkotapaukselle, niin valtaosa heistä on rokotettuja tai sitten sairastaneita. Eli meillä niitä alttiita ei niin hirveästi ole, eli siinä suhteessa niin on todennäköistä, että myöskin aika iso osa näistä sairastuneista on rokotettuja. Mutta se, että rokotettu sairastuu, niin se vaatii yleensä hyvin vahvan tai pitkäkestoisen altistuksen. Eli tämmöinen voi tapahtua, jos ollaan sen tartuttavan ihmisen kanssa samassa suht pienessä tilassa. Ja tuhkarokkovirus on niin hyvä säilymään hengitysilmassa, että se voi olla siellä jopa 2 tuntia sen sairastavan ihmisen lähtemisen jälkeen. Eli jos tila on vähänkään huonosti ilmastoitu tai muuten suljetumpi, niin se virus siellä kyllä hyvin viihtyy ihan siinä hengitysilmassa. Ja sitten toisaalta on nämä lähikontaktit, mitä meilläkin paljon on ollut, eli juuri perheenjäseniä tai muuten samassa taloudessa asuvia tai vierailevia, niin ilman muuta se lähikontakti on niin valtava, että se virus kyllä sitten tekee tehtävänsä. Eli kun rokottaminen ei estä sen viruksen pääsyä elimistöön, niin riippuu siitä, kuinka paljon sitä virusta tulee sitten hengitettyä, että saako ihminen sitten taudin vai ei. Sitten lisäksi on tietysti tämmöisiä syitä, että minkä takia se rokote ei nyt sitten täysin toimisi. Voi olla, että se rokotteen säilytys tai kuljetus on ollut jollain tapaa virheellinen. Eli tätä nyt en uskoisi, että Suomessa ihmeemmin tapahtuu, mutta esimerkiksi Ukrainasta on nyt raportoitu, että siellä on ollut paikkoja, joissa on sähkökatkoja tai muuta, niin rokotteet on herkkiä niille olosuhteille. Niin silloin voi olettaakin, että osa rokotuksista ei tehoa. Sitten tietysti immunologinen yksilöllinen ero, eli tuhkarokkorokotus antaa ensimmäinen annos noin 95% suojaa, mutta noin 5% ei siitä ensimmäisestä rokotteesta välttämättä suojaa saa. Eli senkin takia tarvitaan se toinen annos. Sitten on lisäksi tämmöisiä, vaikka on aikaisemmin ollut suojaa rokotuksista, niin jos on sitten jotain immuunijärjestelmää alentava sairaus tai hoito, niin suoja voi tosiaankin alentua hyvinkin paljon. No vielä sitten tähän loppuun haluaisin muistuttaa sitten näitä, että milloin tuhkarokkonäytteet otetaan, että varsinkin nyt kun on hirveästi uutisoitu tuhkarokosta ja muuta, niin hyvin herkästi tuhkarokkoa epäillään, ja hyvä niin, koska se on niin tartuttava, että on hyvä saada se kiinni ajoissa, mutta että aina infektiolääkäriä tulisi konsultoida, kun otetaan näytteitä. Ja meillä on suhteellisen tiukat kriteerit tuhkarokkoepäilyyn, eli näistä kuume ja ihottuma tietysti on se, mikä yleensä laukaisee epäilyn, mutta sitten myöskin, että olisi joku altistus, mahdollinen altistus, eli oleskelumaassa tai alueella, jossa esiintyy tuhkarokkoa tai joku kontakti mahdolliseen tuhkarokkotapaukseen. Ja tosiaan rokotetuilla on mahdollisuus sairastua, mutta pääasiallisesti kuitenkin yleensä ihottuma on epämääräisempi ja oireetkin on epämääräisempiä, että se taudin kuva voi olla kyllä erilainen. Eli se pitää aina siinä muistaa. Ja tätä toimenpideohjettakin ollaan sitten uudistamassa tässä kevään aikana. Tämä oli sitten näistä tuhkarokkoasioista. Kiitoksia.